Moikka ja tervetuloa Sakan koeajojen pariin. Meillä on tänään 2017 vuosimallin Audi A4 S-Line farkkutestissä, jolloin on ajettu 61 000 kilsaa. Kurkataan ekana pellin alle. Täällä meillä on 2-litrainen turboahdettu dieselkone, joka tuottaa 190 hevosvoimaa ja 400 Nm vääntöä. Auto on ulkoneeltään linjakas ja tästähän löytyy S-Line ulkopaketti. Ja tyylikäs maski sopii erittäin hyvin adaptiivisten LED-ajovalojen kanssa ja tuo yhdessä sitten keulaan ilmettä. Auton sivuprofiili on myös linjakas ja 17-tuumaiset kevytmetallivanteet sopii kokonaisuuteen. Autohan on ihan tämmöisen perusfarmarin mitoissa. Painoa löytyy 1700 kiloa, leveyttä 1,8 metriä, korkeus 1,4 ja pituutta sitten 4,8 metriä. Kurkataan sitten takaluukkuun. Täältähän löytyy tilaa sitten 495 litraa takapenkit käännettynä, saa 1000 litraa enemmän. Sitten tässä on makea lisävaruste, eli sähköinen vetokoukku, joka sitten helppo toiminen täältä näin vaan ja sitten takaisin. Kurkataan sitten takapenkeille. Täällä on mukavasti tilaa, ainakin mun kokoiselle ihmiselle. On kyllä reilusti pääntilaakin, että voi mennä hyvin pidempikin kaveri tänne ja täältä löytyy Isofix-valmius lasten istuimelle ja oikein mukava istuintuntuma. Ei kai siinä, mennä sitten tonne etupenkkien puolelle. Täältähän löytyy myös S-Line sisätilapaketti ja myös tämmönen tosi makea sporttinen monitoimiratti. Täällähän on tosi makea puolinahka sisusta sporttipenkeillä, joissa on sähköinen ristiselän tuki, penkin lämmittimet. Ja muutenkin tähän saa kyllä todella hyvän ajoasennon itselleen laitettua. Eiköhän lähetä sitten koeajolle. Tässä on kuljettajaa avustavia järjestelmiä jonkin verran. On adaptiivinen vakionopeuden säädin, kaistalapitoavustin sekä kuljettajan vireystilaavustin. Löytyy myös pysäköintitutka edessä ja takana, AutoHold paikallaan pitoavustin sekä Keyless Go avaimeton käynnistys. Ja isona ekstrana lisälämmitin kaukosäätimellä. Nyt on kyllä oikein quattrokelit. Neliveto on kyllä hyvä ominaisuus Suomessa talvella liikkumiseen. Audi Drive Select -ajotila valitsimesta saa vaihdettua eri ajotiloja. Täältä löytyy 5 eri ajotilaa, joilla voi vaikuttaa auton toimintaan oman tarpeen mukaan. Tässä on 7-vaihteinen S-Tronic 2-kytkin automaattivaihteisto, joka vaihtaa tosi huomaamattomasti. Ajofiilis muutenkin autosta on erittäin vaivaton. 0-100 tämä kiihtyy 7,6 sekunnissa ja kulutukseksi tälle on annettu 4,6 litraa satasella. Alusta-autossa on jämäkkä ja se antaa hyvän tuntuman tiehen. Ohjaus on mukavan kevyt ja sehän muuttuu sitten nopeuden mukaan. A4 on kyllä kiva ajettava varsinkin näin nelivetoisena sekä muutenkin toimiva kokonaisuus. Hyvä valinta niille, jotka etsivät eri käyttömahdollisuuksiin tyylikästä ja taloudellista ja käytännöllistä käyttöautoa. Voit tutustua tähän ja muihin vastaaviin autoihin sivulla saka.fi.